So there's a wee, there's a wee boys surviving, and buying us the boys at some all the sort of stuff Harri vähän esitellä tästä sun rovaniemalaista narsismiteemaista sarjakuva tässä. Ei missään nimessä, ei ole hyvä. Sutakaan he ei olekaan ketään. Pieni hetki, sieni retki ja Tintti, Reijo ja Tatu. Yhdet toden henkilöihin on täysin fiktiivisiä, että kaikki hahmot, mitkä on käytetty. Että jos niissä on jotain samankaltaisuuksia, juuri kun kuuraketti on suuressa osassa. Mä työskentelen lähinnä soitinrakentajana. Se ei alun perinkään näytä niin kuin samalta kuin tuossa viimeisessä ruudussa, että siinä olisi vaan tuo renkaan ympärillä olisi iso harjas. Kun arki ei ole oikein hallussa, niin sitten arjen helpottamiseksi keksitään, mitä on kummallista. Tämä on tutumpi, tämä nostettava vuoden. Kaikki, jotka on katsonut Chaplin-leffoja, niin on nähnyt näitä. Tämä on mun suosikkeja näistä, mikä se ehdoton suosikki. Sekä tämä että kuuraketti, niin ne näyttää insinöörit, kun tekee näitä. No muut on tommosia niin kuin aika lailla kötöistyksen näköisiä. Ei mitenkään hienoviritteisiä laitteisiä, mutta tässä on vähän otettu mallia. Aikanaan Nikola Tesla kehitti tämmöisen resonanssiaseen, millä kulman pystyy laittamaan jopa maanjäristyksiä. Superannostabletin ja testaa sitä. Entä tämmönen toiminto? Kysymättä lupaa ja myöhemmin sitten näitä Etelä-Amerikan vallankumouksellisia pikaaroita siellä pakkorantistetaan. Onko näin tehokas antamus mahdollinen? No en mä tiedä, mutta se missä ideana on kuitenkin se, että se tekee alkoholin mausta siitä. Valmis maalaus Harri Filppo, narsisti Rovaniemeltä. Kuinka valoherkkä tämä kaveri? Rovaniemellä on sellainen kirkko, joka kirkon risti palaa punaisena, kun helvetin nielu. Se onko nyt tämä merkkaava osuus. Joulupukin luona ollaan niin ikään, ja sitten tälle meidän sankarillemme porot sanovat, että ei sillä ole edes Movember-viiksiä, narsisti. Kaikki tuollaiset samankaltaisuudet, kehinkään todellisiin hahmoihin, niin ne on aivan sattumukset. No niin, mä kerron nyt lisää tästä, mihin tää liittyy. Sarjakuvaprojekti, joka on yhdistänyt valokuvausta, alastonmallia, alastonmallikuvausta, bodypaintingia ja sellaista ehkä prosessikäsikirjoitustuottamista, missä käsikirjoitusta ollaan tehty käsikirjoittajien omien päiväkirjamerkintöjen perusteella. Tämä meidän projekti kulkee nimellä Paljasta. Ja tämä on suunnattu yläasteikäiselle nuorisolle. Ja tarve tehdä tätä albumia lähti mulla siitä, että mun tytärpuoleni on tällä hetkellä 13-vuotias. Eli häntä koskettaa nämä samat asiat aikuiseksi kasvamisessa, seksuaalisuuden heräämisessä, kuin mitä ehkä näitä hahmoja, mitä tässä sarjakuvassa esiintyy. Ja tämä on prosessina ollut sellainen, että me ollaan kutsuttu internetin välityksellä meille tuntemattomia ja osin tuttuja malleja, joihin ollaan sitten maalattu näitä sarjakuva-osioita. Ja lopputuotteessa tekstit tulee sitten erikseen, niin että aukeaman muodostaa yksi kuva ja yksi teksti. Ja
Mäpä luen nyt, esittelen tässä nyt jotain valmiita kuvia, joita me ollaan saatu aikaiseksi valokuvaaja Juha Korhosen kanssa. Ja tuolla istuu muuten toinen käsikirjoittaja Viivi Kiuru. Kesken perhepäivällisen, kun satoi, tajusin, että pikkuprinssi, The Saint-Exuperin lastenkirja, siinä se pikkuprinssi tekee itsarin. Koko tarina on alusta asti siihen suuntaan. Ja mua rupesi itkettään. Ja äiti ja Tom oli ihan neuvottomia. Tässä on tarina, jonka aika moni naishenkilö voi tunnistaa omakseen. Eli yläasteen liikuntavierailu uimahalliin ja sitten ensimmäisten menkkojen piilottelu. Nämä on muuten valittu nämä kuvat ja mallit aina sillä lailla, että me ollaan esitelty meidän aiheet ja sivut sarjakuvina noille malleille, ja he on saanut sitten itse valita sen, että mikä heitä koskettaa. Ja esimerkiksi tämä malli tässä koki, että hän on kokenut tämän saman kokemuksen. Ja siksi hän halusi juuri tämän kuvan maalattavaksi itselle. Olin serkuilla viime viikon loppuna. Pame oli ottanut siltä Anssilta sen puhelinnumeron. Aateltiin, että mä voisin tekstata sille, kun en ole tavannut sitä, niin se ei tietäisi kuka on. Ja me tekstailtiin sille yöllä aika rajuja juttuja, silleen, että halusin panna sitä esim. Sillain ja sillain. Se kaikki väänsi mahaa ja laittoi kikaattamaan. Se vastaili ihan yhtä rajusti. Kotona mä säilytin ne viestit ja ne kiihotti mua, ja koko kännykkä oli kuin joku sähköistävä salaisuus. Sit sattui se worst thing ever. Äiti luki ne, ja se luki ne ääneen, ja mä olisin halunnut kuolla. Sit se huusi mulle ja otti multa kännyn pois. Mä vihaan sitä. Sen Anssin nimi kännyssä oli Saasta. Ja mä joudun, ja Pame joutu pyytää anteeksi sen vanhemmilta. Tulin luoksesi, ja toivoin sinun löytävän tien iholleni. Olin valmis. Odotin, että rakastelisimme ensimmäistä kertaa kiihkeästi. Pelkäsit äidin seinän takana kuulevan sohvan mitinän, ja se tekisi kaikesta entistä jännittävämpää. Kuokailisit korvaani, pitäisit aluksi minua niin varovasti, että olisin vain aavistus ihollasi, ja se tekisi meidät vain enemmän ahneiksi. Mutta soitit vain vaiskasti kitaraa, enkä minä sanonut mitään. He ovat pieniä, sieviä keijukaisia, suloisia, hieman surullisia. Heillä on ohuet jalat, paperisiivet ja hiukset hattaraa. Heillä on kauniit mekot, valkoiset sukkahousut ja pienet kengät. He puhuvat hiljaa, he kävelevät melkein ilmassa, äänettöminä askeleina. Jos he nojaavat tuleen, he hajoavat. Joskus iltaisin leikin hautajaisiani. Se on surkuhupaisa, salainen näytelmäni, jonka käyn läpi, kunnes nukahdan kuviteltuun kuolemaan. Se on lohduttava leikki. Kuvittelen kukat ja värssyt Tommaso Albinonin Adagion taustalla. Kuvittelen itkevät ihmiset, muistopuheet. Kuolema on pelottava, kiehtova, oma salainen lohtuminen. Tämä on meidän tuleva albumin niin sanottu välisivu. Me ollaan jaettu tämä klassisesti kolmeen eri osa-alueeseen. Meillä ne on 7, 8 ja 9 luokka. Tämä on 7 luokan luokkakuva. Koulun komeinta poikaa palvotaan hiljaa sieltä. Sydämen kohdalla. Me tapeltiin tänään äidin kanssa isästä. Tai mä sanoin jotain, mistä se suuttui hirveästi. Ja mä rupesin taas hyperventiloimaan, kun se heitteli tavaroita. Ja sit se laittoi mut ulos hengittää happea. Mut unohti, että oli talvi ja mulla ei ollut mitään sukkia tai kenkiä. Ja mun jalat paleltu. Niin me toivotaan, että me saadaan tästä jossain vaiheessa aikaiseksi albumi, mutta meillä on oltu vielä missään yhteyksissä yhteistyökumppaneihin tai kustantajiin. Että toivottavasti ne alkaa pikkuhiljaa selkiytyä. Meillä on nyt 20 aukeamaa suurin piirtein valmista matskua. Että ajatuksena on saada ainakin 10 vielä lisää, niin siksi olisi hyvä kirja. Tämä saattaa mennä sellaisen voimauttavan valokuvauksen piiriin niin ikään. Ja mä toivoisin tosiaan, että se markkinointi kohdistuisi sitten, tai ainakin joku yläasteikäinen nuori löytäisi nämä. Tässä on tämä tirkistelyaspektikin mukana.
eli kun pääsee katsomaan alastomia erilaisia vartaloita, niin se on paitsi sisällöllinen tekijä, mutta luulisi aiheuttavan myös mielenkiintoa tuossa ikäryhmässä. Vieläkö on malleille tarvetta? No, malleille on tarvetta kyllä, eli jos kiinnostuitte millään tavalla ottamaan osaa tähän projektiin, niin me otetaan kyllä mallien yhteystietoja vastaan, tai jos jollain muulla tavalla haluatte tukea tätä, niin mulle voi tulla puhumaan tuohon vielä hetken aikaa, kun tämä klubi on auki.